ei ku A, B, D, ei ku D, E, F, ei ku joo, ei ku A, B, D. No ei ihan menny, kokeillaan smuffi tuffi näin. A, B, C, D, E, F, G. Smuffi tuffi kirjaimet on näin niin ja näin. A, B, C, F, ei ku G, ei ku A. Joka kerta niistä puolet menee väärin päin. Onneksi ei sentään lausu niitä päälle käin. YK ei ku pyykkane, ei ku kofiko, ei ku joo, ei ku pyykkane. No ei muffi muffi nyt keskity, otetaan yhdessä. Vielä jotakin tulee, tota noin, sanotaanko, että varmastikin noin puolet on jo ainakin melkein niinku hallussa. Tota noin, soitapa se riffirapi solo, niin minä vielä katson näitä. Eiku. Eiku. Hyvä, nyt muppi muppi aina. C, ei ku A, B, D, ei ku A, C, ei ku D, ei ku... No ei näytä tulevan mitään! A, B, C, D, E, F, G, ja Y, K, K, N, V, Q, C! Muffi, muffi, kirjaimet on näin niin ja näin! A, C, D, C, ei ku C, O, B! Numerotkin sillä menee vähän sinne päin! Eikä niitä saa kauhean monta! Hyvä paljon niinku tietysti! Joka kerta niistä puolet menee väärin päin. Onneksi ei sentään lausu niitä päällekkäin. No niin, hyvinhän se niinku tuli, ei ku meni.